Hei vain! Tervetuloa katsomaan mun Halloween-meikki-videoita! Tän meikin inspiraationa on tänään... Hetkinen, mä unohdin ne. Mä natkaan sekka. Hämähäki. Mä en tykkää tästä valaistuksesta. Tää on aivan järkyttävä! Mitä mä teen? No mä oon tosi pahoillani, jos tää valaistus on niinku ihan päin... Mä oon tosi pahoillani, jos tää valaistus on ihan hirveä, mutta joo. Miksi mä näytän näin väsyneeltä? Varmaan koska kello on 11 aamu, mä en varmaan ikinä kuvannut näin aikaisin videoon niinku tämmöstä videoa. Eikö mulla on 3 tuntia aikaa? Näin mun sit on kiire. Mutta tavallaan mulla on kiire, joten yritetään olla ripeä. Hyvä saavutus, miksi sä kaadut, lamppu? Mitä mä oon ikinä tehnyt sulle? Mutta nyt on helekutin apuatilanne. Koska mä en tällä tänään piilun, niin sit mun silmiin, mä en tiedä miten, mä saan viestejä koko ajan apua. Ohjeet, luetaan ohjeet, koska ohjeet on erittäin tärkeitä. Suomeksi kiitos. Okei. Tää on nyt aika help. Help. Miks mä teen tän? Nyt se on oikein päin. Oikein kaunis, siis mä veikkaan, että mä en tuu onnistu tässä, mutta... Kokeillaan, ja te ette nyt ehkä saa tätä videolle. Mä oon tosi pahoillani siitä. Ahaa, mä sain sen! Mitä hitsii? This is so cool! Mä alan käyttää tämmösiä joka päivä. Wow. Tästä tulee flashbackkejä mun silmäpohjan murtumaan, mä en tiedä miksi. Apua! Miksi tää ei tartu mun silmään? Ärsyttää, miten toi toinen meni noin helposti? Apua! Okei, mun silmä, toinen silmä ei selkeästi tykkää tästä. Okei, mun oli pakko ottaa se pois, koska... kirvelee liikaa, tai niinku... Totta kai, just tää silmä, mikä kirvelee, on tää, minkä minä mursin. Niin jos siinä nyt on joku, että toi kalvoo silleen, jos sen todellakaan ota mitään pillissä, niin kiva. Okei, sitten kellosta 4 tuntia, no... Mun on silloin muita menoja, että toivottavasti mä oon ottanut nää pois, mutta näitä ei saa siis käyttää yli 4 tuntia, jos ei ole ennen käyttänyt linssejä. Niin joo. Wow, tää on aika siisti. Tosi ihana. Mut halutaanko me tehdä silmämeikki ensin vai pohja? Mä en oo niinku vielä päättänyt, että miten mä teen mun silmille. Niissä on jo noi linssit. Niin ei välttämättä tarvi mitään semmoista. Tosi hienoa niinku silmämeikkiä, mut tehdään luomit kuitenkin ensin. Ai niin, siis mä sain kynnet. Semmoiselta kauneustudiolta kuin Beauty by Illusia. Jos olette Tuusulassa päin, niin käykää. Ihan sikahienot. Ja nämä nimettömät vaihtaa väriä. Siis riippuen siitä, että onko kylmää vai lämmintä. Niin ihan sikasisti. Nyt ne on tämmöiset kirkkaanpunaiset, kun on lämmintä. Mun siis serkku on siellä töissä, niin sen takia mä vähän mainostan sitä. Ei ole kaupallinen yhteistyötä mitään. Mutta siis sieltä tällainen kasvoseerumi. Niin tätä niin kun pitää laittaa ennen kasvovoidetta ja... Toi mun primer on tommonen kasvovoide, niin mä ajattelin, että voisi testaa laittaa tätä. Tää on niin fancy, mulla ei ikinä ollut mitään näin. Fancy. Ai, pitäis mun pumpata se. Se toimii noin. No niin, sitä menee mun näin. Anteeksi, tosi paljon sitä meni mun suuhun. Tosi hyvää tää seurumi, mut ei maistu kauhean hyvällä sen verran, voin sanoa. Niin mun täytyy nyt muistaa olla niinku näin, koska... Olen beauty-influencer, niin mehän laitamme meikkiä näin. Eikä näin, koska muuten te ette näe mitään. Ja tän pitää antaa vaikuttaa, koska jos ei anna primerin imeytyä, vaan lähtee suoraan laittaa meikkivoidetta, niin that's a big mistake, älkää tehkö niin! Onks mä ainoa, joka ei jaksa mennä kastelee beauty blenderi niinku vedellä, vaan mä vaan kastelen sen just settispreillä. Mä menin sit laittamaan mun kulmien päälle, mun värjättyjen kulmien päälle, mitkä on myös värjätty Beauty by Illusiassa. Ne ei hirveesti ehkä näy, koska mun kulmat on aika tummat. Mä siis on alkanut tekemään ensin luomet ja sitten vasta pohjameikin, koska mä arvostan, kun tähän tippuu aina luomiväriä. Niin se on tosi vaikea saada pois, jos siihen on laittanut jo kaikki, niin kuin meikkivoiteet ja kaikki. Koska sitten sun pitää vaan laittaa sitä lisää ja sitten se kerrostuu ja se ei ole hyvä, niin mä tykkään mieluummin, että eka tehdään niinku luomet, laittaa siihen meikkipuoteen valmiiksi. Sitten jos tähän tippuu loimiväriin, niin ne voi ottaa vaikka meikinpoistoon aina pois ja sitten vasta laittaa siihen meikkipoistoon. Ja näin. Niin. Elämä on niinku paljon helpompaa tolleen. Nyt yritän harjoitella tätä beauty influencerina oloa.
koska se on mun unelma olla beauty-influencer, joten mun pitää myös kuota mun videoita niin kuin beauty-influencerit kuvaavat. Se on oikeastaan, miten sä kehityt. Jos sulla on joku tavoite, niin esitä tai ole niin kuin sä olisit, joku sulla olisi se tavoite. Jos sä haluat olla itsevarma, niin sun pitää esittää itsellesi, että sä oot itsevarma. Niin sit sun aivot vaan niin kuin klikkaantuu. Ja näin se toimii, koska aivot ei niinku tajua, että esitätkö sä esimerkiksi jotain tunnetta vai et. Että jos sä esimerkiksi hymyilet, pidät hymyn niinku koko päivän päällä, vaikka sulla olisi tosi surullinen olo, niin sit aivot alkaa erittää semmoista jotain dopamiinia, iloa jotain, en mä tiedä mitä se on. Jotain kuitenkin, niin sit sulle tulee siitä iloinen olo. Eli siis suosittelen erittäin vahvasti, jos sulla on joku tavoite, minkä sä haluat, niin esitä jo, että, niin kuin tommonen henkinen tavoite, niin esitä jo, että sä oot siinä tavoitteessa. Niin sit sun aivot auttaa sua siihen tavoitteeseen. Aivot tekee loput. Mä laitan aina tämmöstä, aina, no melkein aina, tämmöstä niinku vaaleita luomiväriä tähän pohjalle, niin sit mulla on joku niinku pohjasävi, minkä kanssa lähtee toimimaan, koska tää on aika samanvärinen kuin mun ihonväri. Nyt meillä on siinä pohjalla niin kuin jotain väreitä. Näyttää toisaalta aika kivalta. Okei, tehdään nyt tämä, mutta niin kuin harmaana. Se on, niin kuin, se on mitä mä haen tähän. Mhm, kyllä. Ja sitten sama toiselle puolelle. Mun pitää tosiaan tehdä kaikki vaiheet aina heti toiselle puolelle, koska muuten ei niinku tuu yhtään mitään. Mä en taju jengiä, jotka voi tehdä eka toisen silmän ja sit toisen, koska mä niinku en edes muista, mitä kaikki lomperejä mä oon niinku laittanut. Tällaista. No siis nyt äsken mä laitoin tota. Nyt vois laittaa tätä sen alempaa olevaa. Niinku vähän luoda semmoista dimensionia siihen. Joo. Joo. Siis mä en niinku yleensä meikkaa. Mä en yleensä meikkaa. Siis ei. Kun siis mä en yleensä meikkaa niinku tämmösen neutraaleen sävyllä tai just harmaalla tai ruskeen sävyllä tai mitä ikinä. Vaan mulla on aina värikäs meikki. Niin tää on kyllä niinku kivaa vaihtelua, koska tässä on niinku kiva kehittyä. Niin nyt vois rakentaa sit tohon semmosen smoky linein ja tehdään se kans luivärillä. Paitsi et vaihdeta sivellin vähän pienempää. Oh my god, mä voin kääntyä näin päin. Siis nythän te näette tän silmän. Siis vitsi, mä oon kyllä niinku genius. Ei! Oikeesti, mulla ei ole aikaa tehdä tällaisia mokia nyt. Okei. Okay. Palataan luomiin sit myöhemmin. Siirrytään eteenpäin. Ja tehdään mun pohjameikki seuraavaksi, koska tähän on mennyt ihan liikaa aikaa. Ja tiedättekö, sit kun laittaa ripset, niin ripset pelastaa niinku ihan kaiken. Tuli aivan liian vähän mikki voidottaa. Lisätään siitä vielä vähän. Sitten sitä concealeria. Laitetaan sitä nyt niinku tähän ja tähän ja tähän. Ja muutenkin mä haluan ehkä vähän vaaleamman ihon, joten me laitetaan sitä paljon, koska me olemme tällainen kalpea olento, joten jos on tää mun kulmista vähän harmaammat. Joo, se voisi olla ihan kiva idea. Ai vitsi, mä oon ylpeä, että mä keksin näin kivan idean, ai että. Vähän ensin muokataan tätä, koska me vähän menetettiin tätä muotoa. Joo, piti laittaa kamera lataamaan hetkeksi, mutta sillä aikaa mä piirsin jo itselleni tän, mutta tähän mähänkin soittiin, mihin mä tuun laittaa siis näitä strasseja. Mä sanon strasseiksi, mutta siis timantteja. Ja mä laitoin irtopuuteria ja tein mun naamalle jotain, laitoin kontouria ja semmoista. Teitä nyt ei varmaan kiinnosta mitä, mutta täältä se näyttää tällä hetkellä. Okei, tiedättekö mitä? Muutossuunnitelma, mulla on nyt niin kiire, että mä en tiedä kerkeäks mä laittaa näitä, mutta toisaalta ne ei ole niin Halloween, tiiäks, you know? Joten tehdään ehkä mieluummin nää huulet ensin. Ja palataan sitten näihin, jos on tarve. Mutta siis katsotaan täältä nytten. Nyt lähdetään piirtämään nyt tähän hämähäkkiin mun suun eteen. Eli siis mulla on tämmöstä mustaa eyelineria. Wow. Noin, mä teen vähän paksummat näistä raajoista.
Taas mä pilasin tän. No mut hei, tehdään niin, että mä viimeistelen tän meikin. Teen loppuun tän hämähäkin, otan pois noi strassit, laitan ripset ja palataan sitten. Oh my god, siis tässä tuli niin hieno, että mä en niinku kestä. Siis ottaen huomioon, että mulla on niin kova kiire, niin damn, mä oon vaikuttunut mun taidoista. Ois asioita, mitä mä voisin tehdä paremmin tässä meikissä, mutta tosiaan nyt mulla ei ole aikaa siihen. Kiitos erittäin paljon, että katsoit tämän videon. Jätä peukku ylös, jos sä haluat lisää meikkivideoita ja kommentoi mulle erilaisia meikkivideoita tai haasteita. Niin ehkä mä otan just sun idean seuraavaan videoon. Hei, ei mulla muuta. Hyvää Halloweenia ja nähdään ensi videon parissa. Heippa!